ja tänne me ajatetaan pelaa vähän GTA:ta, koska GTA on aika hyvä, semmonen niin kiva peli. En tiedä kuinka kauan olen pelannut, mutta aika kauan kert levyjä noin paljon. Ja meidän idea olisi tänään ryöstää kauppaa, niin, joten mennään ryöstää. Niin kato, tässä ajaessa toi, noin me ollaan perillä. Ei sen aika, sinne ei ole edes pitkä matka, se oli se saakeli lähellä. Ovi auki tai tapahtuu hirveitä. Mä tapasut, mä otan itse noi rahat. Vähän menee kusee tää ryöstö. Jos me nyt ei pystytä tätä silleen kunnolla tekemään, niin se on niin tälleen. Nyt lähtee haneen. Ei kansi tehdä GTA:ssa, jos sulla on pollat perät. Ei kannata mennä samaan suuntaan, missä poliisit on, koska se on aika huono homma. Se on tyhmä homma. Se on tyhmä homma, mä voin sen sanoa teille. Mä voin sanoa sen, mutta mä en halua, että toi tyyppi tappaa, koska mulla meni hyvin tää ryöstö, niin jos pollat ei tulisi perään tai ei löytäisi mua perästä, ei kannata mennä samaan suuntaan, kuten mä sanoin. Ei toi, älä aja päin. No jes. Hyvä, ettei toi mulkku ajanut päin. Jes, pollat tuli perään. Tai siis pollat häipä perästä. Niin tolle. Ei, älä johtaa mua. Koska se on pöllitty mun rahat. Mä ammun sitä pistoolia. Ja tehdään ehkä ensi videon parissa toi ase-esittely. Että me niinku esitellään kaikki nämä meidän aseet. Niin. Ollaan saatu kaikki auki, paitsi niitä maskeja, mitkä se asekaupassa on. Mennään tappaa toi äijä, sit saadaan manit, jos se onnistutaankaan ees siinä tappamisessa. Koska tää on... Hei, kyllä, mikä auto? Mä pöllin. Hei, mitä helvettiä. Mikä auto vittu toi on? Mikä saatana auto toi on? Joku... Ei, se tappoi mun. Just joo, ois pitänyt heittää miina. Ei paska. No niin, äkkiä. Hereille. Äkkiä. Me pitää tappaa. Jos ne ei pöllinyt edes meidän mopo.